Do not try these driving maneuvers in real life, as they are potentially dangerous. Always remember to wear your seatbelt. Volvo, for life. Heipä hei. Nyt kun tähän Xboxiin päästiin, niin tässä on peli, jota on pitänyt pitkään jo käsitellä. Ja useimmiten nämä pelit on mun kokoelmastani, mutta tämä on Manun peli, joka on ollut mulla jo pitkään lainassa, että joskus pelataanpaa. Ja no, Framemasterin kanssa oli vähän ongelmia tässä Xboxissa, koska se teki semmoista signaalia oli jotenkin niin kuin liian kovalla ja mä en saanut sitä oikein toimimaan luotettavasti, niin se jäi sitten. Mut nyt voidaan käsitellä. Ja tosiaan Volvo Drive for Life on tämä peli. Ja tää on tämmönen niin kuin markkinointijuttu. Ja näähän ei ole millään tavalla outoja. Sikäli, että jo siis 80-luvun lopulta on ainakin ihan pelejä ja sitä ennen jo semmoista markkinointimateriaalia. Muun muassa Fordilla oli tämmöinen Ford Simulator, missä pystyi niinku valkkaamaan, katselemaan tietoja eri malleista ja sitten ajamaan lyhyitä koeajoja, mutta tämä menee vielä ehkä vähän pitemmälle nyt sitten siitä. Ja siinä on nyt sitten XC90, S60R ja S40 mallit. Ja tässä on nyt sitten juttuja, mitä on tarjolla. Eli täältä voisi käydä katsomassa Volvon Safety Center. Mitenköhän se, onkohan se joku valmis video vaan vai? No, katsotaan, sillähän se selviää. Sitä se on ilmeisestikin. Täältä voimme siis katsoa eri autojen törmäystestejä. No niin. Eli tässä nyt näkee, millä tätä on niinku markkinoitu. 35 mailia tunnissa. Tämmönen napsu. Front passenger side, katsotaan mikä se on. Nyt on ihan varma, että mikä tässä oli passenger side. Head on. Joo. Camera angle oli se. Okei, tässä pystyn nyt kauempaa katsomaan tätä. No tämä on aika pian nähty kyllä. Tämä viehätys. Ja tuosta nyt sitten voisi katsoa Volvon mainoksia. No, ehkä katsomme vähän aikaa ainakin tätä. Ja sitten toivotaan, että tässä ei ole copyright-musiikkia. No niin. Okei. Okay. Itse asiassa mä muistankin lapsuudesta tuon kananmunajutun ainakin. Kun silloinhan, siis kun minä olen ollut lapsi, niin turvavyöt on toki ollut niin kuin etupenkillä, mutta ei takapenkillä. Kyllä meilläkin oli semmoinen auto, missä sitten vaan kerta kaikkiaan ei ollut. Ja siellä sitten pompittiin. Se tuntuu niin täysin vieraalta ajatukselta niin kuin nyt nykyisin, että ei olisi. Että sieltä olisi sitten vaan niin kuin lennetty kuin leppäkeihin. Se sitten pitää niin kuin huomioida se, miten paljon turvattavampaa liikenne noin niin kuin muutenkin oli silloin. Että oli sentään jo nopeusrajoitukset, mutta ihan tavallista oli, että niitä rikottiin ja ajettiin lujaa. Että liikenne on kyllä muuttunut niin kuin todella paljon, eikä huonompaan suuntaan. Koska niin kuin vapaa liikkuvuus on tietysti kivaa, mutta niin kuin kuoleminen perin ikävää. Mutta sitten sitä Volvo-asiaa. Avoid the moose. Okei.
mä en väistänyt. Okei, eli nyt niin kun... Aha! Tää hirveen väistö käy nyt huonosti. Okei, nyt voitais koittaa kahta eri asiaa. Kokeillaan vielä uudestaan, että ilman tätä roll stability controlia. Joo joo, eli tässä ei niinkään... Aika ainutlaatuinen peli kyllä. Okei. No nyt kokeillaan sitten, mitä se RSC tarkoittaa tässä. Joo, no, tää hui. Ohjattavuus parani, mutta kyllä mä edelleen osun näihin hirviin. Ei tässä ollenkaan osua hirviin. Kyllä tää nyt on. Tää nyt on mahdoton. Nyt loppuu kyllä. Nyt täytyy sanoa, että mulle ei niinkun aivan välittömästi käy ilmi tämä hyöty tästä. Tää kyllä myös tietää, mistä päin nämä hirvet kannattaa väistellä. No niin, nämä hirvet klaarattu. Osuin yhteen hirveen. Osuin vähän seinään. No helpoksi ei ole tehty tätä. Nyt sitten melkein niin herää semmoinen halu kokeilla, että mitä se sitten tapahtuu, jos mä niin kuin haltsaan tän ja sitten pidänkin. Nyt mä osuin pikkusen vähän yhteen hirveen. Riittääks tää? Ei saa osua yhteenkään hirveen. Se on samasti yrittää uudestaan. Ja nyt ollaankin sitten tässä perusautopelimoodissa. Äkkinen yritys ja sitten, no nyt osui yhteen hirveen. Vähän. Ehkä tota ei lasketa. Kyllä se lasketaan. Nyt mä osun tosi paljon kaikkiin hirviin täällä. Itse asiassa en yhteenkään, mutta... Eikö mä yhtään pikkusen saa vähän osua hirveen? Pitää väistää täältä näin. Nyt se on hirvi on tuossa noin. Menetetty. Ei pysty edes tällä Volvon edistyneellä järjestelmällä. Aha, sit pujottelua. Failataanpa siinä. Aha. Ilman luistonestoa tai vakauden hallintaa oikeastaan. Mutta on sinällään niin kuin jännä juttu, että nykyäänhän niin kuin ihan autopeleissäkin jo, ja kyllä toki jo vähän tähän aikaan, niin mallinnettiin jo näitä turvajärjestelmiä. Koska nykyään ei uusia autoja saa myydäkään niin, ettei niissä mitään ole. Mutta... Tässä nyt tehdään pointti sitten siitä. No niin. Nyt me päästään Car Configuratoriin ja voidaan määrittää, millainen Hollannin Volvo me halutaan.
tää on pähee. Tämähän on tärkeintä, että minusta vanteet. Koulutus, Dynamic Sport. Okei, Convenience. Se me halutaan. Kyllä me halutaan audio. Joo, joo. Tota ei saa erikseen. No, tuolla on aika herttaisen vähän vaikutusta esimerkiksi, että laitanko mä sen moonroofin vai ennen sille se ei niinku vaikuttanut millään tavalla. Jaha. Okei. Nyt pitää ajaa siis oikealla kaistalla. Ei saisi ajaa väärällä kaistalla. Mä vähän ajan. Mä vähän ehkä osuin. Mä kyllä oon ehtimässä mihinkään. Voi voi. Mitkä on sitten replay highlights? Se kun mä ajan tohon. Mut ihan jännä silleen, että saa niinku valita optiot ja sitten tota näin. Sitten oli vielä tää. Nyt on tää S6. Tähän on niinku nyt näistä kaikista kirein. Kirein auto sitten. Okei. Tässä on nyt sitten näitä eri moodeja. Hui, luistaa. Joo, nyt huomaatte, niin hallinta on hyvin vaikeaa ilman tätä. Niin kun on TV-shop. Joo, ei me niin lähdetä ollenkaan nyt kokeilemaan tätä, vaan valitsemme Volvon turvallisen järjestelmän. Nyt näette, kuinka on lasten leikkiä ohittaa tämä kilpaileva auto. Näin me voitimme. Se on helppoa Volvon avulla. Nyt päästään taas konfiguroimaan taas nyt. Mulla on kaikki varusteet. Sitten lagis. Oikein Grand Prix. Okei. Nyt tosiaan täällä niin kuin näette tuolla ylälaidassa, niin on näitä eri moodeja, koska luntasin kontrolleja tuossa, kun testailin, että kuva tulee, niin tota, siellä ollaan sport-moodissa ja siis mehän dominoidaan. Mikä on advanced mode? Ai, sieltä me ei nyt. Herr Godswagen meni ohi. Mikä toi ankan ääni on? Katsokaa miten upeasti tämä Volvo pujottelee näitä. Eikä siinä siis kyllä S60R on ihan oikeastikin oli etenkin aikalaiseksi se, niin kohtuullisen suorituskykyinen auto. Mut voi olla, että tässä nyt on vähän otettu silleen creative license sen suhteen, että miten hyvä se nyt oikeasti on sitten ajaa. Ja se tulee selväksi, että tää tämmönen luistonestojärjestelmä, niin se pitää olla ihmisellä autossa.
muuten ei tule mitään. Tiedän, olis mä kertonut aikaisemmin tätä Ford Simulator-tarinaa, mutta niin se kumminkin oli, että mä joskus latasin sen, siis se oli 90-luvun alkua. Latasin sen joskus jostain purkista, se oli siis freeware-ohjelma tietenkin, koska se oli mainos. Ja pelailin sitä ja oli niin, että mulla oli siis vatsata autio, kunnon rovirus tai tämmönen. Ja siinä kävi silleen hauskasti, että kun keho yhdisti sen siihen, että kun tulee mieleen tämä Ford Simulator, niin sitten tulee niinku vähän silleen paha olo. Ja niin, moni varmaan muistaa lapsuudesta jotain, mitä on syötetty tai juotettu, kun on ollut huonovointinen ja näin, niin sitten se kiinnittyy samalla tavalla. Ja näin kävi siis, ja me joskus tulin maininneeksi tästä sitten julkisesti, ja sitten seuraavana jouluna kämppikseni antoi mulle sitten, se oli ostanut semmoisen diskettiversion sitten Ford Simulatorista ja sai sen lahjaksi. Oli siis näitä tämmöisiä halpakorppuja, mihin jengi laittoi niitä PD-softia ja myi muutamalla eurolla. Oli kiva tietää, että olin tehnyt vaikutuksen. Tässä korppukin vielä jossain on. Tää on vähän tää puistonesto pitäisi saada pois päältä, kun palautetaan liikkeelle. No. Hyvät mättöhelit kuitenkin. Mutta jotenkin jännä markkinointikonsti kyllä tämä, ja veikkaan, että harvinaisemmasta päästä Xbox-pelejä, ei nyt mikään siis kananhammas, mutta kumminkin ei tätä hirveen monella ole, ja Pohjois-Amerikassa tää vaan tuli. Niin ihan jänskä tapa tehdä pientä mainontaa Volvolle. Kyllä mä olen ainakin nyt vakuuttunut tästä, että en osaisi ollenkaan ajaa ilman näitä luistonestojärjestelmiä. Mut joo, olisiko tässä nyt tältä viikolta videot. Toivotaan, että taas oli pikkusen paremmin kaikki tämän äänentoiston ja muun suhteen. Tää ottaa huomannut, että tää suhisee tää Xboxi tässä alla, silleen ei oikein voi mitään, mutta muuten yritän parantaa ja otan palautetta vastaan, että on taas pistetty pikkusen kovemmalle mikkiä ja näin. Ensi viikollakin kehitellään jotain juttua, ja oli toivomus, että pysytään tämmöisissä pasifistisemmissa peleissä nyt tässä, mulle ei mitään sitä vastaan, niin näitä kyllä löytyy. Joten ensi viikkoon, moikka!